Sä olit niinku siis ihan legenda jo junnuna, että mistä tää johtuu? Sua, me ollaan tästä taustatyötä tehty, niin jengi sanoi, että sä olit jo junnuna ihan legenda, niin kuin 15-16-vuotiaana. Se varmaan siitä, että mulla, mä pääsin kaivolle jo silloin sisään. Ei, en mä tiedä ehkä siis, mutta tässä just mennään niihin junnuvuosiin, kun sä kysyit siitä IFK:sta, että minkälaista se oli ja niin kuin pelaaminen, niin mehän ei niin kuin koskaan päästy playereissa kierrosta tokalle kiessille, koska me hävittiin aina Tepsillä. Ja niin kuin Tepsi oli meille semmoinen paha kundeille, terveisiä Sutelle, jos kuuntelet. Niin tota, me ei, siis ikinä ei, tota noin, niin ei niitä sitten tokaa rundia. Aina hävittiin, se oliko paras kolmesta. Me hävittiin aina 2-1. Done. Mutta tota, siitäkin, että legenda tai ei, mutta jäällä mennään kovaa, mutta sitten jään ulkopuolella ollaan niinku ystäviä ja kunnioitetaan vanhempia. Esimerkiksi Seppo Suoraniemi, coachi ja siellä, että aivan mulkku, kun pelaat jäällä, niin se huutaa ja se käskee jengi vetää sua jaloille ja näin. Mutta sitten mennään kättelemään pelin jälkeen, se on fine. Et ehkä semmoinen kunnioitus vanhempia kohtaan, mikä nyt ei aina ollut niin kuin sit jäällä missään nimessä, mutta legenda, en mä sitä tiedä. Mutta jengi tsennas varmaan sitten suu kävi ja mitä ei tapahtunut. Tämmöinenkin klassikko mesta joskus Roballa, kun sä oot tota lähtenyt ulkoilemaan 16-vuotiaana, sulla on ollut pari 17-vuotiaista jengikaveri messissä ja sitten tietenkin jono ohi normaalisti Samin kanssa, ja kun olitte lähtenyt meneen, niin portseri oli heittänyt siitä, että hei, älä ensi kerralla viitti tuoda noita junnuja sun messissä. Joo, se ei ole eka kerta, että tosta on semmoinen hauska, että ehkä siitä vähän kovempi keissi oli joskus aikana, kun mentiin kaivolle tosiaan ja päräytettiin siihen käbillä, mä olin varmaan 15 ehkä. Siinä oli messissä noita 7 femma-jokereita Halttusta ja jota kaikki. Se oli Linnunmaa Jipi, oli noita 7-7 ja sitten muita 6. Riksmanin Juuso taisi olla. Ja loikka se Pena tuota ovella ja Pena sanoi, että meillä on täyttä tänään. Mä sanoin, että otetaan kundit tuosta kuitenkin. Et ne on herrasmiehiä lähtiessä ja sitten on silleen, että no hieno homma. Ja kundit sisään siitä, kun ne ei ollut päässyt ja lähdetään meneen. Pena on mulle silleen, että ensi kerralla niin oikeasti tuon noita herrasmiehiä eikä tyhjä taskuja. Ja taas mä sain kaivaa sen pienen, mitä mulla oli, se satku seteli antaa. Puhutaan markoista. Niin. Ja sitten taas seuraava kerralla niin pitää katsoa, kenen kanssa lähtee kaivolle. Kyllä, kyllä.